VAU. Me puhutaan lyhyesti VAUsta ja VAU on sellainen järjestö, joka järjestää siis liikuntaa ja urheilua erilaisille ihmisille, lähinnä siis sellaisille, joilla on liikuntavamma tai näkövamma, kehitysvamma tai elinsiirrosaaneet, mutta ei me rajoiteta sitä tähän, vaan oikeastaan kaikki, jotka on liikunnasta kiinnostuneita. Et enemmänkin halutaan nähdä meidät sellaisina mahdollistajina, jotka lähtee niin kuin siitä, kun joku sanoo, että ei, tota ei voi tehdä tai tota ei pysty tekemään, niin se on meille sellainen, vähän niin kuin siitä tulee kiksit ja sitten varmasti lähdetään tekemään. Et halutaan näyttää, että urheilu ja liikunta on ihan oikeasti kaikkeen juttu. Ja oikeastaan sitä varten silloin, kun yhteydenottoja lähti tulee Extremeranin puolelta ja kysyttiin, että olisiko jotakin, niin joo, olisi. Et kun tuntuu, että sellaisia, jotka haluaa kokeilla, mutta sitten se jää monesti kiinni esimerkiksi siitä, että ei ole välineitä. Tässä meillä on nyt yksi semmoinen kelaustuoli ja tosiaan tämä eroaa aika paljon tämmöisestä normaalista käyttötuolista. Tässä on 3 pyörää ja sitten nämä isot pyörät täällä, nämä kuljetuspyörät, niissä on tämä kelausvanne on tämmöinen paljon pienempi mitä tämmöisessä normaali käyttötuolissa. Ja sitten nämä itse pyörät on nämä kuljetuspyörät, niin nämä on paljon isommat taas, että saadaan semmoinen rullausominaisuus sinne, se pääsee kovemmin. Ja etupyörä on sitten tommonen vähän pienempiä. Tässä ollaan aika semmoisessa muna-asennossa, että ilmanvastus olisi mahdollisimman pieni. Ja tässä on sitten ohjauslaite. Eli tämä säädetään silleen, että jos sä esimerkiksi kelaat 400 metrin niin sulla on se ykkösrata valittuna tai sulle sanotaan, että se on ykkösrata, niin sitten sä säädät tämän kelauslaitteen tai ohjauslaitteen silleen, että kun sä tuut siihen mutkaan, niin sä lyöt vaan näin sen ja jatkat kelaamista, niin se automaattisesti kääntyy sen radan mukaan. Ja sitten kun sä tuut suoralle, niin sä taas oikaiset tämän ja silloin sä menet taas suoraan. Nämä kelaustuolit yksi sellainen tosi upea juttu, mikä on lähtenyt siitä meidän yhteistyöstä liikenteeseen. Eli kun kelaus on laji, joka Suomessa on lyönyt läpi tosi hienosti, ja meille tulee paljon kyselyitä pienet lapsilta ja heidän vanhemmiltaan, että mä haluaisin päästä kokeilemaan, että missä sitä pääsee kokeilemaan ja meiltä puuttuu ne välineet. Ja tosiaan viime vuoden aikana niin sitten 3 ihan pienten lasten tuolia saatiin hankittua sillä tuella, mikä sieltä juoksijoilta on tullut. Ja tämä on käsittämättömän hieno asia. Me tarjotaan mahdollisuuksia niille lapsille, jotka ei pääse koskaan aikaisemmin, ei ole päässyt kokeilemaan sitä. Nämä on erittäin hyviä meille niin hankintaa, että meillä on rahaa hankkia välineitä jonkun verran, mutta tämmöistä mitä saadaan hyvään tekeväisyydessä, esimerkiksi just tämä Extremeranin raha, niin se mahdollistaa vielä, kun se halutaan aina kohdentaa johonkin tiettyyn. Esimerkiksi tässä tapauksessa ollaan aina haluttu lapsiin, että mehän aikaisemmin ostettiin Extremeranin tuella lasten laskettelukelkka ja nyt näitä kelaustuolia lasten kokoisia, että ne on niin kuin kapeilla istuimilla, että siihen sopii pienemmätkin kelaus, niin ne on erittäin tärkeitä meille, että me pystytään niin kuin, ja sitten vielä kun se lahjoituksen antaja haluaa, että se kohdennetaan johonkin tiettyyn, niin se on vielä meille niin kuin sitten, että sitten hommataan juuri niitä välineitä. Ja se on erittäin suuri apu meidän niin kuin tähän välinehankintaan. Jatkossa niin me voidaan sanoa kaikille niille, jotka on mukana täällä ja kokeilevat näitä, että ne, jotka on ollut mukana juoksemassa siellä, niin mahdollistaa itse asiassa tämän. Että tämän pitäisi olla niin kuin parhaimmillaan sen hyvän tekeväisyydenkin semmoinen win-win-win, että kaikki mahdolliset osapuolet hyötyy siitä tekemisestä. On tosi hieno asia, että me tehdään yhteistyötä ja Extremeran mahdollistaa näiden, muun muassa niin kuin näiden kelaustuolien, aikaisemmin koripallotuolien ja monen muun välineen hankinnan. Mutta se, että joka ikinen kokeilija, niin se ilo, mikä niin kasvoilta näkyy sen kokeilun yhteydessä ja sen jälkeen, niin se on aivan käsittämätöntä. Kyllä meidän tapahtumien ehkä parhaita, niin kuin varsinkin lasten tapahtumien parhaita niin kuin hetkiä on se, kun näkee lapsella se oikeasti sen hymyn naamalla, kun hän pääsee ensimmäistä kertaa kokeilemaan sitä kelaustuolia. Se on ihan valtavan palkitsevaa itsellekin nähdä sen lapsen ilo.